Me ollaan enää 9 päässä, että me oltais Gold kolmosessa, joten meidän täytyy ainakin yksi matsi voittaa, niin me päästäis Gold kolmoseen. Se ei pitäisi ehkä olla kauhean vaikea, toivottavasti, nimittäin jos me koko ajan hävitään, niin me tiputaan koko ajan alemmas ja alemmas. Valitettavasti siitäkin on kokemusta. Sen lisäksi Brawl Passi lähenee koko ajan loppua myötä ja mä en ole vielä ostanut tätä, joten laita ihmeessä tykkäys ja tilaa tää kanava, jos sä haluat nähdä, että me avataan koko Brawl Passi kokonaan auki silleen, että meillä on tää Brawl Pass Plus hankittuna. Mut ai että mä oon tehnyt todella monta tehtävää jo valmiiksi, niin heti kun mä avaan Brawl Passin auki, niin mä saan näin paljon XP:tä ja me päästään näissä tasoissa ylemmäs. Joten pikkuhiljaa lähestytään sitä pistettä, että me voidaan avata kaikki. Mutta ei siinä, koitetaan ottaa meille yksi voitto, niin me päästäis tonne kolmoselle. Koska mä oon nyt tuossa kakkosella pysynyt aika pitkään ja mä haluaisin nyt päästä uudelle ränkille. Joten katsotaan, onnistutaanko heti ekassa matsissa vai lähteekö tästä semmonen perusgrindaaminen, että tiputaan ja sit täytyy taas nousta. Se riippuu vähän noista mun tiimeitistäkin, että onks niin mulla hyvät tiimeitit tässä näin mukana. Ainakin ihan hyvät rämäpäät ne otti tossa. Okei, nyt näyttää pahalta. Siis kuinka murska voiton noi teki meihin? Siis, no tossa nyt kävi vähän hölmösti, että mun tiimeitit jätti mut yksin noita kaikkia vastaan tohon. Mutta ei siinä. Meillä on vielä mahdollisuus saada tähän seuraavaan matsiin. Koska mun mielestä sieltä tulee joku 90-100. Pistettä aina, niin meillä on mahdollisuus vielä. Okei, rähinäpallo, mä en oikein tästä tykkää. Mä sanoisin, että tyrmäys ja palkkiojahti on tässä ehdottomasti ne mun lempparit. Etenkin tyrmäys, mä tykkään siitä. Kaikki tämmöset rähinäpallot ja nää, niin nää ei oo oikein mun juttu tässä näin, kun tässä on sit taas se, että tääkin riippuu aika paljon tiimmeiteistä. Totta kai kaikki nää riippuu tiimmeiteistä, mutta tyrmäyksessä sulla on se hyvä puoli, että jos sä jonkun kaadat, niin se ei enää spawnaa uudelleen sinne, kunnes rundi on ohi. Mut katsotaan, miten tää nyt menee. Saataisko tästä voitto, niin päästäis uudelle rankille. Okei. Tää vähän tota... ampuu tonne sumua. Noin, sieltä tuplatappo. Noni, viekää se maali. Tämäkin sen voin kyllä viedä. Ammutaan se sinne. Nice. Ai se stiilas multa se. Se stiilas se. No ei mitään, ei mitään. Taisi, että me saatiin sitä maali. Se on se pääasia. Okei. Toi jääty tohon. Saatiin se alas. Mä menen vähän suojaa tänne näin tätä. Okei. Otetaan pallo. Ammutaan se. Näin. Ja siinä on meidän. Ja onko tässä se? Riittääkö tämä? Kyllä. Sitä tuli. Gold kolmonen. Nice. Nättiä. Seuraavaksi me lähdetäänkin sitten, onks toi nyt sitten Diamond vai mikä toi onkaan? Katsotaan mikä se oli. Mitäs me taas saadaan? Okei, sata blingi, niin mikä se on? Niin, Diamondille pitäisi seuraavaksi mennä. Mutta meillä on tässä lukko tässä välissä, että me ei ihan päästä sinne vielä. Meidän pitäisi nostaa tehotasoa ja muutamalla rämäpäällä, niin me päästäisiin. Näköjään 12 vaaditaan. 12.9 on rämäpäältä vaadittas. Joten me ei ihan sinne vielä päästä, mutta me voidaan varmaan kuitenkin vetää tonne Diamond ykköselle asti, vai onko se mahdollista? Kai se on mahdollista, että me pystytään vielä jatkaa sitä. Mutta tosiaan tää rämäpää, millä mä pelaan, niin tällä on se on uskomattoman helposti rankkia, kun mä oon pelannut tällä, niin mä oon nostanut oikeastaan tällä kaikki nämä mun rankit tällä rämäpäällä. Mä oon tykästynyt tähän, tää on todella hyvä. Tykkää just kun tää sumuttaa sitä sumua, niin se on uskomattoman paljon tekee damagea se sumu. Mä voin pysyä itse kauempana ampua sillä. Plus, kun mulla on tälle hommattuna täällä tämä näin, mä pystyn ampumaan seinien läpi sitä sumua, jolloin viholliset ottaa damagea seinän läpi. Se on aika OP, se on todella OP. Mä oon sillä monesti klutsannut pelejä niin sanotusti. Mut ei siinä, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista ihmeessä laittaa tykkää ja tilaa tää kanava. Teitä on tullut tämän pelin myötä todella paljon uusia kattoja, joten tervetuloa kaikille tälle kanavalle. Ja laita ihmeessä kommentteihin, mikä on sun lempi rämäpää, millä sä tykkäät pelata. Nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi.